Temppuhyppykilpailu. Osa 2. Osa 2. Long weighted. Yleisö on ottanut. Ai. Päivä aloittaa. No niin. Aloitetaanko me helpoilla? Joo. Onko standi UPV-femmasta? Nauhaa. Okei. Voltti tästä. Voltti. Onko femmasta käsiltä backi? Mitä helvettiä? Oh hit. Let's go, Jarkko! Vedä! Let's go! Silleen vaan just. Let's go! Joo! No, tupla volttia vitasesta. Easy. Tää on just se mitä mä viime illalla kun Oh! Ei paskaa! Ei! Anna mennä, nauha loppuu. Mä en saa unta eilen kun mä mietin, että huonokin temppukisa osa 2 ja sit mä olin itse syötän se tuplavolti kun viimeksi oli tuplat bändissä. Ei sun oo pakko tehdä sitä. No ei niin. Ootko nössä? Kyllä mä otan kirjaimen tosta ei tuplavoltti on liian se on off limits. Mä otin kirjaimen niin mä laitan Jarkolle käsiständi päähän ja tästä semmoista. Okei. Mä näen sen jo mielessä, miltä se näyttää, tiedät sen muuten. Ei laskettu, äijä veti vaan itsensä alas siitä. Toi on oikeesti chilli. Sisäänpäin volttia ylhäällä. Etkä laita. Oh my. Ei no way! Mitä? Oh my god. Oh! Oh. Toi on niinku pelottava. Oi Tuntuko? Oi vittu! Okei, sä saat nauhaa. Joo. Mikä on seuraava temppu? Onks se punainen? Ei. Mikä tossa on? Mitä tässä on? Ei se oo punainen. Se on FL. Niin jatketaan
Gaineri lehmällä tästä. Ok. Helppo. Yes sir. Mitä mä teen semmoista, jota sä haluat yrittää? Mä enää yrittää mitään oikein. No. Korkki 9 ylhäältä. Nyt oli vähän takakeno. Oli kyllä vähän takakeno. Ei se haittaa. Hädi tuski 9. Oliko? Tuomaristo päätti, että riiduu. Joo, riiduu. Uusi yritys. Otetaan uusiksi. Se oli hyvä. Millä? Kai mennään sille PV-spesiaalin lehmään. Oi vitsi, mitä mä teen. Mä sattuu niin paljon kaikkialle. Ootko valmis? Yes. Takaperin päädällä tosta. En ota selkää yhtään mitään. Paljon tilanne on? Tilanne on 3-1. Mulla on 1 kirja, päivällä 3. Ettei nyt ihan nöyryytykseksi meniks, niin vedetään yksi suolihuutelu. Ei no way, vedit sä? Veti. Ei! Se jätki kuusetti sanoi, että se ei vedä sitä, jos mä vedän. Tää on melkein yhdestä poikki, jos mä onnistun tässä. Ylhäältä. Semmonen väkki 1 hullu gravel. Heitty se en ota selkää yhtään mitään. Mä joudun ottaa kirjan. Helppo, kiva. Ensi vaan uudestaan. Kiitos. No niin, nyt kävi näin. Vedettiin vähän, lähti vähän toi sendausfiilis tosta niin sanotusta flomaamisesta. Nyt hyvä peli. Joo. Ensi kertaa